Moikka ja tervetuloa Pakusta matkailuautosarjan pariin taas. Tällä kertaa tehdäänkin vähän LVI-hommia, eli rakennetaan vesijärjestelmä autoon, eli juokseva vesi ja viemäröinti. Tuo videon kuvauksesta kanssa löytyy tuommoinen pieni PDF, mistä näkyy miten tämä on tehty. Ja siitä on suoraan kytkentäkaaviotkin. Mä käyn tuossa videon vielä lopussa ne läpi, että miksi ja miten. Jotenka eiköhän pistää intro pyörimään. Moikka ja tervetuloa Dokkari-kanavalle seuraavaksi kun mä muutan Daily Iveco-auton matkailuautoksi. Tämä auto toimisi tosiaan ennen työkalumyymälänä, jotenka ei muuta kuin lekka käteen tekemä autosta matkailuauto. Tervetuloa messiin ja mun nimi on muuten Kari. Tässä kohtaa hommat alkoivat menemään niin sanotusti pipariksi. Monta kuukautta sitten tilattu suihkukaukalon viemäröinti olikin eri kohdassa, mitä myyntiä sitten oli ilmoitettu. Tämä siis aiheutti melkoisen kasan harmaata hiuksia viemäröinnin läpiviennin kanssa. Kuvien mukaan reijän piti olla tossa kohtaa. Tätä niin kuin viemäri, nythän se on tässä keskellä. Ja se on aiheuttanut hirveästi päävaivaa, että se alkuperäinen suunnitelma on, että mennään tosta läpi eikä mistäkään muusta kohtaa. Alkuperäinen suunnitelma oli porata pohjasta suoraan läpi viemärin kohdalta, mutta runkopalkki osuikin kohdalle tämän suihkukaukalon kanssa. Kuinkas muutenkaan. Jotenka päätin viedä suihkun ja keittiön likavedet samalla putkella auton perälle asti. Ja viemärin linjan asensin auton sisäpuolelle, joka osoittautui todella huonoksi ratkaisuksi. Onneksi tein pienen testiin ennen kuin iskin mitään kiinteästi paikalle. Purkuhommiksi meni, jotenka uudet suunnitelmat kehiin. Suoraan sanoen voi paskutti, vaikka niinku chiliona video on kattonut YMS, miten niinku porukka rakentaa näitä pakuja, näitä suihkuja viemäröintiä, mutta missäkään ei ollut mainintaa seuraavasta asiasta. Eli nyt kohtasin tämmöisen ärsyttävän ongelman. Mulla on keittiön laskupiste tässä. Mä kaadoin sieltä vettä sisälle äsken. Ja kaikesta johtuen palkeista ja ahtaista koloista, niin mullahan tuli tonne taakse toi viemärin putken ulostulo. Mutta nyt kun mulla on lattiakaivu tässä, ja mä kaadon tonne 3 litraa vettä, niin sieltä tuli ihan vähän vaan vettä ulos, ja nyt se loppu seisoo tossa. Ja alun perin mun piti päästä suoraan tästä läpi, mutta kun väärä suihkukaukalo, siis ihan uskomattoman niinku ärsyttävän paljon ongelmia tullut sitten, että on tullut väärä suihkukaukalo. Tosta olisi vähän niinku must päästä läpi. Mutta kun mun muistaakseni se allo on suoraan runkopalkki. Voi helkkuri. Aika ärsyttävää. Joo, käydäs kattoo auto alle. Kuumotuksen kanahäkki. Pienillä suunnitelman muutoksilla sain osumaan räjän vihdoinkin oikeaan kohtaan. Onpas kyllä ahtauden ahtaa tila. Tonne jää just semmonen 2-3 milliä väliin. Se on varmaan hyvä saada vakaasti tuohon kiinni ainakin tää alku. Voitais saada sitä patentti hommalta jotenkin kirjaimellisesti patentoituu. Sitten pitäisi seuraavaksi kiinnittää jätevesisäiliö tonne auto alle. Eli meillä on tässä säiliö 80 litrainen ja sitten on myös Wurthin C-profiilikisko. Tämä C-profiilikisko kiinnittyy tuonne auton pohjaan kiinni ja sitten tämä menee niin sanotusti patenttin raudalla tai narulla, ei kun mikä toi patentti tällä, en tiedä mikä tämä oikein nimi on. Tämän oikein nimi on Kiinnitysvanne. Tällä menee siis kiinni. Tää on pituutta 86 senttiä. Appa. Kärpyläs. Oi vittu. Ei osunut tässä. Mitä helvettiä? Tuli irti sieltä. Hetken kun äisimme kiinnitysvanteen kanssa säilytä kiinni, niin tulimme siihen tulokseen, että todella huono idea. Jotenka taas rappimaan päätä ja selaamaan netistä parempia ideoita säiliön kiinnittymiseen. Jonkin ajan päässä tulikin se heureka-idea. Tehdään koko säiliön kiinnitys C-profiilikiskosta ja kierretangosta. Noin.
Päätettiinkin vaihtaa suunnitelmaa sitten. Sen patenttiräikkanauhan kanssa tai mikä kiristys erikoisvanne sähläsöhlä olikaan, niin meni hermot. Jotenka käytiin kaupasta hakemassa vähän lisää tätä C-profiilikiskoa ja me rakennetaan sinne pikkainen erilainen kehys, niin sit se ainakin niinku oikeesti kiristyy siihen, minne me se halutaan. Jotenka eiköhän pistää saha soimaan ja saadaan vielä pari tämmöstä pörpelyä. Noin, hirveätä sohlamista ja säätämistä ollaan saatu tää tankki tänne. Nyt uusia ripustuksia mä oon saatu lukittua. Sitten me ihmeteltiin vielä, että kun se pomppii tähän suuntaan, vaikka me ollaan lukittu toi koko järjestelmä, mutta se johtuu siitä, että me puuttuisi toi stoppimutteri, mikä estää, että toi järjestelmä menee ylös, niin me lisättiin se vielä tonne. Seuraavaksi me pitäisi vielä tehdä tämän toinen puoli, mutta nythän me ollaan siinä jo hyvin, koska me ollaan treenattu tässä 2-3 tuntia yhtä puolta. Eli ei puhuta kuin taas ruumimeisseli käteen säätämään. Vesisäiliön syöttyessä auton perälle, niin säiliön eteen jäi vielä vesitekniikalle hyvin tilaa. Suluille, filterille, pumpulle ja painesäiliöille, jotka sitten jäävät laatikon sisälle turvaan. Vesiputkena käytiin halkaisijallaan 10 mm paksuista läpinäkyvää vesiletkua, jonka laitoin vielä suojaputken sisälle. Sitten päästäkin asentaa vesijärjestelmää tänne. Ja just ryömmit tonne ja liittää ton lämminvesivaraajan tonne. Just tulpannut siihen tämmösiä härdelleitä kiinni ja siellä kun pitäisi alkaa konttaa tonne alle ja kiristelemään noita härpäkkeitä kiinni. Vesiputkiin tein haarotukset muovisilla T- ja Y-liittimellä, jotka kiristin Wurthin letkuklemmareilla kireäksi. Takalta tuleva kylmä vesi jakaantuu suihkulle, keittiön vesipisteeseen ja samasta linjasta vielä täytyy lämmin vesivaraaja, joka on 10 litraa. Lämmin vesivaraajan ja vesisäiliön tuli myös omat hanat säiliöiden tyhjentämistä varten. Vesisäiliö piti alun perin laittaa paikalle kiinnitysvanteella, mutta osoittautui taas huonoksi ideaksi. Jotenka kiinnitys tehtiin taakkahinan kanssa ja säiliön ympärille rakennettiin vielä tukikehikko. Ja taakkahinasysteemi on siitä sitten näppärä, että saa helpolla taakattua ton ämpärin kanssa tuolta pois, vaikka pesua varten. Sellainen, jotenka let's do it again. Mitta se millikin. Tosi nyt on muutama milli enemmän. Samalla kun vesisäiliö asentui, niin kiitin vesiputket auton lattiaan kiinni. Rakensimme sängin kehikkoa ja vedimme sähköt vesipumpulle. Sitten pitikö alkaa hienosäätämään vesitekniikkaa paikalle. Ja kuinkas muutenkaan, niin eivät ne asiat mennyt ihan putken heti ensimmäisellä eikä edes kolmannella yrittämällä. Tilasta huolimatta säiliön ulostuloreikä ja muut putkistot eivät aivan kohdanneet, jotenka meni taas hieman säädöksi. Näiden jälkeen olikin odotettava taas osia, jotenka siirryin asentamaan keittiön vesipistettä ja putkistoa. Sitten taas seuraavaksi kuumotukset kohdille, eli pitäisi taas paukottaa lattiasta läpi keittiön likavettä varten. Mä pistin juurikin vatupassin tuohon tumppasin kiinni ja sitten siitä mä mittaan tästä niinku reunasta, kuinka paljon tonne mahtaa. Sitten mulla on tää niinku laudan reuna tossa kanssa näyttämässä, että minne se menisi. Seuraavaksi mä kömmin autoalle tsekkailla, että mahtaako sun reikä kohdilleen. Eli syteen tai saveen taas. Varmaan todennäköisesti save.
Mä ostin tämmösen keittiöhanan, mistä lähtee tää kärki tälleen irti. Koska sit mä pystyn käymään suihkussa tuossa ulkopuolella. Sitten meni hommat taas adapterikikkailuksi. Eli kun mut tulee tuolta lavuaarista tämmöset letkut, mikä toinen pää kiertää tonne putkistoon. Sitten toisessa päässä on niinku kierre, mut mullahan on sitten toi 10-millinen niinku letkujärjestelmä tässä. Ja mä etsisin näitä osia taas silleen, niinku en tiedä kuinka monta tuntia etsisin, mutta liian monta. Tästä Salosta ei oikein löydy välillä mitään ja ammattiliikkeet ei myy ja plaani. Sitten vihdoinkin löysin patentin, millä mä saan sen tehtyä, eli mä muutan tän ekaa tämmöisellä adapterihirviöllä ja sitten mä joudun pistää sen perään vielä toisen adapterin, että mä saan tän 10-milliseksi järjestelmäksi. Noin, sainpas ne sinne. Piti vähän niputella ja vedin sinne tommoset pehmustetuet, koska kaikki höysköis mä niputin vielä kaikki tuohon kiinni. Ja sittenhän mulla tuli tosiaan juomavesi erikseen. Mulla on täällä 16 litran tankki, mikä saa taakattu tohon väliin sitten kiinni, niin se ei kyllä siitä irtoa. Sitten mulla tuli tosiaan oma kraana tohon yläpuolelle sille ja sitten tässä on sen pumppu. Seuraavaksi pitäisi kytkeä ja letkuttaa se sitten. Elikkä kytketään pumppu sähköihin ja mä oon täyttänyt tän vedellä jo tän ämpärin täältä. Tämän niin katsotaan kuin käy. Räpsyykö? Ei vielä. Olen varmaan kytkenyt putket väärinpäin. Elikkä siinä ei ollut meillä mitään nuolimerkintöäkään siinä putkessa tai siinä pumpussa. Nyt kun mun räikkä on. Elikkä vaihdetaanpas noin vielä kerran toista päitä, jos alkaisi tulemaan sitten vettä. Katsotaan, tuleeko vettä. Tää vähän ottaa irti ja tutkii. Tää varmaan pistää se sillä käyntiin, että koittaa sormelta, että onko siinä imuusia jommas kummas päässä. No niin just. Se äskeinen pumppu, se piiltamaan pumppu, mekka se meni jo. No just se kädessä, mä varmaan nakkasin se on 6. Löysin manuaali sitten internetin ihmisestä maailmasta, kun mä sitä penkosin. Se pitää asentaa vedenrajan alapuolelle. Mutta eihän siinä ole mitään järkeä. Miten saat just niinku tämmöset purkkisysteemit, täällä se pumppu. Miten saat just tämmöset niinku purkkisysteemit toimimaan? Tää pitäisi asentaa tänne vedenpinnan alapuolella, mutta silti tää letku on täällä yläpuolella. Ei tässä ole mitään järkeä. Onneksi mulla oli varastosta Seaflow merkkisiin pumppui vielä 1 kappale, koska sohlasin ja tyrisin tilauksia. Mä tilasin niitä vahingossa 2, mikä oli onnettomuudessa. Tää on aika tehokas pumppu. No vitsi, patteri loppus ja onneksi sinänsä just katastrofia aikana. Mulla toi letku tuo huonosti kiinni ja heitin pumpun päälle. Kastus kaikki paikat, mutta tosi iso ero kyllä tossa niin kuin pumppusysteemissä. Sitä suurilee tosta päälle ja sieltä tulee kuin viimeistä päivää vettä. Sitten katsotaankin, että vesijärjestelmät vuotaako mistäkään. Just täytettiin hänet tuolta ja sen jälkeen kytketään vähän pumppua päälle. Elikkä vesi. Mitäs mä taas menikään?
Vesietu oli toi, vesivoima toi ja sitten tosta ja pumppu päällä käytiin nyt. Mitäs tapahtuisi? Lähtikö tulemaan vettä järjestelmään? Meillä on ämpärissä vettä, mutta kuinka se täällä on? Onko se ton yli? Joo, kato tänne, menikö se kuplistus? No, mutta ei täällä, kato, filtteri on tyhjä. Tuo vesi on tullut jostakin muualta. Aha. Täällä pumpussakin on vettä, ei tuulesta. Oh. No tehdäänkö sillä, että käy säpistä toi päälle tuot, niin... Ei. Noin tuli äsken vaan mieleen, että siellä on varmaan sen verran painetta. Elikkä ilmaa edes, että se suihko ei saa pumpattua sinne edes. Tai toi pumppu niinku vettä tilalle, niin tehdäänpä tämmönen performanssi, että pistäänpä tätä suihkussa toi kraana auki. No, tulepas sieltä lattialle. Noin ja kylmävesikin siitä auki. Noin ja sit koitetaan uudelleen. Pistäpä. Se on se vesity tai ky. Tuo ylhäällä. Siellä sulaketaulussa. Onko sit? Vesi kestää. Mitä se lukee? Yes. Juu, ei lähde. Pistä pois päältä vaan. Pistä vaan. Jep. Moottori väärinpäin. Tidididi. Käännetäänpäs ympäri. Ui vaan. Joo, tekee vähän sattua. Kyllä siellä vesikin valuisi. New dille dong. Paperi. Tästä liitoksesta. Ai juu, semmonen modaus unohtus, kun mulla on tää suihku täällä. Ja sit tuolla sitten on pumppu, mikä pumppaa veden tänne. Niin kuin järjestelmä, ja sit mulla on keittiön kraana kanssa täällä. Nyt se on silloin näin, että kun mä pistän täältä vesipumpun päälle, niin täältä tulee vettä. Sitten jos mä haluaisin käydä suihkussa, se tarkoittaa, että mun pitäisi pitää sitä koko ajan pumppua päälle ja se keräisi koko ajan sinne painetta sinne niin kuin putkistoon. Ja mä olin jo unohtanut, että mulla on täällä kraanassa, kun tästä vetää, sieltä kuuluu tämmönen pieni naksahdus, niin siellä on kans toi kytkin tossa, niin kuin suihkun tossa kahvassa. Elikkä nyt mä joudun tuolta vetämään uuden sähköpiuhan, koska mä olin unohtanut sen puolajatuksissa. Ja nyt mä joudun tonne, kun tekee tämmöisen pienen hypyn, että mä saan ton pumpun 2 eri kytkimen taakse. Elikkä kun menen suihkuun, kun aukuset hanan, niin silloin pumppu herähtää päälle. Ja sit jos haluaa käyttää tätä etutiskealas, niin sit tuot heitään pumppu päälle ja käyttää sitä ja sit tosta vaan pois. Taas jälkikäteen, jos miettii, niin toi olisi ollut pirskatin parempi mun mielestä, jos mä olisin täytynyt pistää sen kytkimen vaikka tohon kohtaan. Koska jos mä nyt käyn ulkosuihkussa tämän kanssa, kun tää tulee tää tulos näin, niin sit se kytki on täällä. Plus se olisi nyt ehkä ollut näppärämpi kytke tosta päälle. Sit tosta lorata kuin tuolta, mutta pikkujuttu. Mutta tämmönen ajatelma vielä tähän loppuun. Ja thanks God muuten, että mä oon pistänyt putket tänne. Elikkä koko järjestelmässä on tollaset putket, missä kaikki piuhat menee. Ja sit siellä on myös naru vielä tuolla putkessa, että saadaan sitten vedeltyä sitä piuha-asiat, jos on tarve. No ja sit olisi tehty hässäkkäkytkentä tonne. Mä pistän tähän kytkentäkaavioon, mitä tommosen voi tehdä. Mut koitetaanpas nytten. Tuossa pitäisi olla vesi toi, niin nyt pitäisi lähteä pumppu päälle. Lähti. Mä en tiedä kuuluuko se tässä videoon, kun se pumppu on siis tuo niin sanotusti autotallissa. Ja nyt kun mä nostan täältä kraanaa ylös, niin pitäisi pumpun taas lähteä käyntiin. Yes. Noin. Eli taas täällä auton takaperäkontin sisällä taas. Ja kävikin sellainen, että mun pitää uusia tänne pumppu. Eli toi mun vanha pumppu oli aivan liian tehoton suihkuun nähden. Elikkä nyt on ostettu kunnon supermötikkä pumppu. Vanha pumppu näköjään, kun mä vähän siitä lueskelin lisää siitä manuaalista sitä, niin se pumppasi vaan 4,3 litraa minuutissa. Eihän se riittänyt minnekään.
tähän uusi pumppu sitten pumppaa sen 12 litraa minuutissa. Eli siihen tulee samat arvot, mitä niin kuin, tuolla niin kuin vesiverkkotalossa on. Eli sieltä pitäisi pumpata myös semmonen 12 litraa minuutissa. Sitten pitäisi seuraavaksi kyllä vaihtaa pumppu tänne. Onneksi mä oon kerkinyt tähän sitten päälle rakentamaan jo tämän laatikosto, jotenka suottaapi olla, että puretaan vähän, että tonne pumppuun pääsisi helpommin käsiksi. Onhan tässä tietenkin tää laatikon kansi, mutta toi kyllä näyttää semmoiselta, että tonne ei kyllä halua edes yrittää vaihtaa tuo isompaa pumppua, kun pitää kaikki letkut repiä irti ynnä muuta. Aina jotakin. Jotenka eiköhän ota itkun markkinoille ja laitetaan taas hommiin. Täällä taas niin hankala paikkaa sentään. Mitään järkeä. Piti vetää uusiksi noin letkutukset ynnä muut tosta äsken. Jospa se siitä. Sitten se juurikin, että mun pitää tonne isompi sulake pistää, kun toi on aika ärhäkkä toi pumppu. Vanha vaatis 4 amperisia ja tää vaatii sitten 8, eli laitan sinne sitten 10 hetkonen. Tästä tehdään vielä uusiksi nää vesijuoma, vesikylmä. 3. Niin pitäisi tosiaan tehdä uusiksi tänne sisälle vielä. Mutta 1, 2, 3, eli toi. Siellä se jurnuttaa. Ihan jäätävän hyvää paineella tulee. Wii. Aina jotakin sen verran tehokkaampi pumppu, että sehän nosti tietenkin painetkin puolet enemmän tuonne putkistoihin. Eli joutuu vähän kiristelemään vielä tuolta pöydän alta noita keittiön kranan liittimiä. Katsotaan, ettei se ole vuotanut minnekään muuallekaan. Ihmekö se suotaa? Täällä on mennyt tää tiivisterengas tonne sisälle. Ajattelinkin, että miten se voi mukaan vuotaa. Pistästäpäs uudelleen paikka. Heitäs vähän sinne tiivistysnarua kanssa. Olisiko toi oikealta nimeltä ollut teflon teippi? Noin, nyt se ei enää vuoda. Ihan tautiseen kovin joutus kiristää. En varmaan ikää kiristänyt mitään putkiliitoksia noin hampaat tirves. Mut sit kun toi ensimmäinen alkoi pitämään, eli tää lämmin vesipuoli, eikä toi kuuma vesipuoli sitten, eli kuuma vesipuoli alkoi pitämään, mutta kun se piti, niin sitten alkoi kylmä vesi vähän ajan päästä vähän suhisemaan, eli revitään sekin tuolta pois ja kurkataan se, että onko se vaan järkyttävän kovaa kiristystä vailla. Eli tääkin O-rengas, kun tätä kattelee, niin tää on näköjään kiristynyt sinne vähän epäsymmetrisesti. Ihan kuin toinen kulma olisi vasta kiristynyt. Toinen ei, sen takia se varmaan vuotaa. Eli pistää sinnekin vähän taas teflon teippiä ja tämä, ja sitten joudutaan näköjään ottaa semmonen herkuleskiristys, eli naama punaisena kiristää silleen, että taju lähtee. Sitten alkaisi pitämään. Avot! Nyt toimii. Taas paine vaan. Tai itse asiassa käydäpäs kurkkiin kaikki muut liittymät, mitä tänään vähän liikkus. Kyllä oikein lämmin tossa säätäis. Kurkataan tonne. No, jättebra. Elikkä tästä kytkennästä. Käytin halkaisijalta 10 mm letkua lämpökestolta -20 +60. Asesin letkun vielä suojaputkeen. Liitokset kiristin letkusiteillä ja haaratukset tein muovisilla T- ja Y-haaroilla. Vesitankki sijoittui auton perälle, jotta se olisi helppo täyttää. Tankki laitoin tyhjennysventtiiliin, jotta saadaan tankki helpolla tyhjäksi. Tankki saa myös aika helpolla irti taakkahönöjen takia. Tankista lähtevässä linjassa on ensimmäisenä sulku, sen jälkeen suodatin, pumppu,
painesäiliö ja sulku. Sulut sen takia, kun suodatin pitää varmaan jossain kohtaa puhdistaa, ja painesäiliö taas takaa tasaisen virtauksen vesijärjestelmässä. Ei tule kranasta niin sanotusti yskivää vettä. Itse lämminvesivarajassa on vielä ylipaineventtiili, mistä voi tyhjentää vielä koko lämminvesivaraajan. Juomaveden asensi vielä erikseen, sen takia kun tuo 80 litran tankki voidaan vaikka täyttää järjestä, ja siltikin on vielä yllin puhdasta vettä jäljellä. Näin saatiin sitten tehty tämä LVI-homma tähän autoon. Tuon kytkentäkaavio löydät tosiaan videon kuvauksista, siellä on suoraan linkki, missä sen voi imuttaa. Mut kiitos kun tsekkasit video ja laitahan kanavan tilaukseen, niin mä alan seuraavaksi editoimaan tätä videoa loppuun. Se on moro!